It's been a long night. For a minute there we were hanging on for dear life. No niin, ootko valmis? For a minute there saw the world collapse in real time. Now we're centerfold, thrown into the spotlight. We've been through hell. Tää on seuraavaksi semmoista leikka helvettiin tää. Tää muistuttaa mua. Mitä vittua? Nyt kun on marraskuu lähemmänä joulu, kuka olisi vapaaehtoinen jouluna tulee munkaan kattoo illalla Matchmaking yökkäris leffa ja leikkiin lumisota. Vittu mitä pillujen hommaa vittu. Äijää, älkää hommako muijaa vittu. Oikeesti reellisesti? Ei mitään misogyyniaa, mutta sä et tarvit vittu naista mihinkään. Kaikki mitä sä tarvit on vittu lihakset. Me salille olla pumppaa vittu. Tiedätkö, sä et tarvii mitään muuta. Et mitään muuta. No. Fuck parisuhteet. Mä lupaan vittu. Mitä lupaat? Mä lupaan. Mun käsi kasvaa tänään 2,5 senttiä vittu. Ja vittu pilluilla täällä, hä? Vähintään. 2 inches. Tajedu. On my side is a movie. I get the breach that is adios. If I'm with your trees, then she's giving through. When I see police, then we getting low. That's another piece, that's another zone. Ice in the VVs, now she down to get you. Sekä mitä mä teen tän jälkeen? Me vittu sittariin. Osta vittu 800 grammaa irttareita. Pidä mun kutin vittu ainoa cheatei. Mä kaan vittu paskas. Paper like loose leaf, bitch about my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just rolled all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar with bringing them gas out. I still got some rack stuff in the trap house. Off the 42, I'm blowing them back out. I'm back on my bullshit, swing back with a full clip. They say I'm a ruthless, my shit is they shooting. My side is a movie. Ai saatana ei! Merchille terkkuja. Tansatin jälkeen 400 reppiä tehty.
200 jäljellä. Vajaa 3 tuntia, niin ollaan puolesta. Keep it home a lot, cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the trunk when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How, nigga, my last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say raps change, they wanna know how I feel about it. You ain't up all that. Dr. Dre, that's the name, I'm ahead of my game still. Fuck with my leaves, still fuck with the beats. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets. Ripping 213. Still the beats bang. Still doing my thing. Since I left, ain't too much change. My head and my head won't stop. You better rock there, let the gun go pop. I'm seeing ghosts again in my home again, all alone again. I ride thoughts in my head and my head won't stop. You better rock there, let the gun go pop. Right, screaming ladies, you know Diggy don't die. Even if I wanted to, I'd probably do it with a knife. And go to fucking living room, finger paint the sky like a beautiful bloody mask. Or call it Sorry Night. What the fuck? Yeah, what the fuck is right? I've been twisted in the head ever since I could write. Ever since I learned to walk, I started running from life. I'm trying to hide my way to fame, call me poltergeist. I think I'm seeing ghosts again in my home again, all alone. Tuntuu aika pahalta vittu. Tuntuu aika vitun pahalta. Vitun pahalta. Ai vitun pahalta. Mä en tee tätä vuoteen. Tää on toinen kerta tänä vuonna. I'm not gonna do this again vittu. Fuck this shit vittu. Äijä, sä oot mieleen täs vitun sairas. Sä oot vitun rotta! Sä oot rotta! Jos sä et tee tätä vittu, niin. Ymmärrätte sitten? Teet tää, jos sä kommentoit sinne vitun kommentteihin, et äijä ei toi se vaikee. Ei ite veli. Näytä mulle kun sä teet tää. Häh? In my head and my head won't stop. You better rock there, let the gun go pop. I'm seeing ghosts again in my home again, all alone again. I ride thoughts in my head and my head won't stop. You better rock there, let the gun go pop. You miss me. Kyllä vittu äijä. 2 tuntia pitäis jaksaa puolta väliä. Fuck no man. Ihan vitun paha ei. Ihan vitun paha ei. Mentaliteetin pitää kestää vittu. Tiedätkö? Vittu. Pillut ei kykene tähän vittu. Pillut ei kykene edes vittu 2/16 tekee vittu. Mä oon täynnä saatana vitun pieniä vitun kusiaisia ja vitun muurahaisia. Ne pitää raivata vittu tieltä pois. Näin. Työttömät. Vitun lihavat. Kaikki vitun paskakasat vittu. Vittu. Mitä vittua? Kaasukammio vittu. Niin. Jos te ette tee asialle jotain. Eiks niin? Yes sir. Pelkkää facts. Pelkkää facts. Tota ei sit leikata vittua. Se on vittu. Tämä on suurin ongelma yhtä. Vähän niin kuin Testotimo sanoi vittu yhdessä videossa. Tiedätkö? Jos ihmiset vittu. Tiedätkö? Ei ollut vittu. Ei ollut niin paljon lihavuutta, tiedätkö? Vaikka vittu 100 vuotta sitten, tiedätkö? Ihmiset vittu kynti vittu maata, jumalauta teki vittu pellosta perunoit vittu. Istutti niitä saatanan perunoit sinne. Tiedätkö? Teki vittu raakalaisten hommaa vittu. Jumalauta, ihmiset oli hyvässä kunnossa vittu. Niinku rehellisesti. Okei, ei kaikilla ollut ehkä niin isoja lihaksia, mutta se oli kuitenkin hyvässä fitis vittu. Mennään kattoo nyt vaikka ton vittu S-Markettiin. Katsotaan, siellä on joka toinen ihminen on todennäköisesti vittu terveellisesti siinä kunnossa, että ei kykene vaikka juoksee vittu 2 tonnia 400 Cooperissa. Se on valitettava fakta, eikä pysty tekemään vaikka vittu yhtä leukaa vittu. Niin, se on vittu kuva. Tuon taakse. Mä näytän teille. Vittu, joka toinen ihminen ei nykyään vittu kadulla pysty tekemään tällaista.
Lue sinne käsille tuolta alhaalta. Tai pysty vittu... Joka toinen ihminen ei voi tehdä tota. Mieti kuinka huonoksi on mennyt vittu nykymaailma vittu. Mikä vittu Stalinille saatana! Häh? Yeah, well I miss me too. If I could somehow change my brain, I'd do it this afternoon. And you don't need to put me under, I don't mean to be rude, but I won't fucking feel a thing, pain made me immune. God damn it, dog, I guess I'll do it myself. Grab the scalpel, cut the trauma, stitch the wounds that were dealt. Sterilize my fucking eyes and take some organs and sell. You're fucked up, Diggy man, you need some help. Save the lecture, I'm like Hannibal Lecter. Watch me cannibal to be back to feed like Dexter. I'm an animal, call me bone collector. Digging necromancer bitches, summon witches for dancers. I got a couple skellies hanging in my closet. I found them dancing in the grave, so I robbed it. I think they like me if I'm being dead honest. Cold-hearted bag of bones, yeah, I'm rotten. I think I'm seeing ghosts again, in my home again, all alone again, alright. Thoughts in my head won't stop. You better rock there, let the gun go pop. Think I'm seeing ghosts again, in my home again, all alone again, alright. Thoughts in my head won't stop. You better rock there, let the gun go pop. You see this next one? Yeah, it's aimed at you. Everybody else on this is to be me too. I got problems. Well, you can run too. I don't mean to brag, but lately I've been reading the words. You can do what you gotta do. Try to argue, try to be nice and take it to. It's the next Friday home. Vielä sitä paskaa vittu. Yksi setti vittu. One more. Tää se vittu properly vittu ride vittu. Mä oon natu, mut älkää olko natuja. Ei totta mätkissä. Tää ei kyllä vie mua mätkistä vittu. Lähemmäs. You see this next one? Yeah, it's aimed at you. And everybody else on this is they could be me too. I got Ai vittu saatana. I don't mean to brag, but lately I've been reading the rooms. Mitä vittu? Ei nyt mä oon yksi syy. Single-handisesti toi vitus kulkkarassa, ai saatana. Joka toistolla vittu tuntuu, että vittu lähtee irti. Tää on ihan vittu psykopaattista uhuuta tää vittu on.